Otetaan videokuvaa. Videokuva? Joo. Onko siinä äänikin? Oo. Eikä. On. Voi vittu. Voi vittu. Kato ahven. Tässä saadaan. Saaks me nuo meidän pullot tuonne kuvaa? Otetaan lähemmin. Pitäis olla nyt ne kalapitongit. No niin. Hieno. Perkele. Vieläköhän tähän saatana tarttus? Kokeile. Miten sitä tietää? Ei helvetti. No voi. Jumala, siellä on. Kato. Perkele. Kauhea vonkala. En mietin tarvii näitä särkiä. Otetaan pois kuleksemasta. Nyt sun hei, eihän sulla ole nyt kännykkä. Eikö siinähän se olikin?